Tällä videolla rakennetaan longboardin muotti. Muotti rakennetaan XPS-pölystyreenin levystä, josta voidaan tehdä sellainen muotti, jota voi käyttää hyvin alipaine laminoinnissa piilujen kanssa. Katsotaan seuraavaksi, mitä työkaluja tähän tarvitaan. Tällä videolla tarvittavia työkaluja. Mittaamiseen tarvitaan teräsviivain, suora kulma, rullamitta ja leikkaamisen jos pitkien suorien viivojen piirtämisen avuksi tämmöinen suora rima. Sen lisäksi merkitsemiseen tarvitaan lyijykynä, tussi ja pistepuikko. Ja sen lisäksi tietysti nuo tekniset piirustukset, jotta tiedetään, että mitä ollaan mittaamassa ja kuinka paljon. Leikkaamiseen tarvitaan mattopuukko ja saha. Ja sitten tuon muotin hiomiseen tarvitaan tietenkin hieman paperia, erilaisia, vähän eri leveyksiä ja sitten jonkunnäköinen hiomaklossi on hyvä olla. Ja tämmönen taipusa hiomaklossi on myös ihan käytännöllinen, mutta ei pakollinen. Sen lisäksi karkeaan muotoiluun ihan puuraasti toimii erinomaisesti. Ja sitten helpottaa, kun on tämä mallinne tehtynä ja trukitkin voi irrottaa sitten jostain vanhasta laudasta tai jos on jo irrallaan, niin sekin on hyvä. Niillä voi vähän mallailla sitten sitä kohtaa, että mihinkä trukit tulee sitten tuossa laudassa lopulta kiinni. Ja itse muotti tehdään sitten tämmöisestä XPS-pölystyreenilevystä, jota on hyvin helppo työstää ja se kestää hyvin alipaineen. Seuraavaksi leikataan tästä XPS-levystä oikean kokoinen palikka, mitä tarvitaan tuohon muotin tekemiseen. Meidän laudan pituus oli nyt sen 900 milliä, joten tämmönen 1000 milliä pitkä blokki riittää oikein hyvin, mutta leveyttähän tässä on liikaa. Ja nyt kun meidän laudan leveys on 250 milliä ja tämän XPS-levyn leveys on 600 milliä, niin ajateltiin, että leikataan tämä siis puoliksi. Ihan ensimmäisenä piirretään tähän levylle keskiviiva, jota pitkin sitten saadaan leikattua mattopuukolla. Seuraavaksi leikataan mattopuukolla sitten tätä viivaa pitkin tuosta semmoinen viilto siihen. Ja nyt tietenkin kun ollaan tämmöisen terävän esineen kanssa tekemisissä, niin olkaa hyvin huolellisia, ettette viillä itseänne sormeen tai kaveria tai yhtään mitään muutakaan, mitä ei kuulu. Terää reilusti esille ja mattopuukollahan siis viilletään. Eli ihan tuonne linjoja vasten ja sen jälkeen kevyt viilto ja voimaa ei tarvitse käyttää. Niin, miten tämä nyt sitten oikein katkaistaan? Tähän on vedetty tosiaan tuo viilto ja loppuhan tapahtuu sitten lyömällä. Eli laitetaan levyr tuo katkeamiskohta pöydän syrjää pitkin. Tuetaan toisella kädellä kovasti tuolta vastaan ja toisella kädellä lyödään tänne viereen. Sen jälkeen kun on saatu tämä levy leikattua, niin ruvetaan piirtämään tähän sitten apuviivoja. Eli piirretään tähän pitkittäin keskiviiva ja sitten sen jälkeen tuon mallintajan avulla määritellään sitten tänne, minnekä tulee nousu ja minnekä tulee teille. Ja sitten se laudan leveen kohta, taas se 300 milliä tuolta noussista taaksepäin. Ja piirretään ihan ensimmäiseksi tämä keskilinja tähän. Seuraavaksi sitten piirretään mallintajan avulla laudan ulkomitat. Yritetään laittaa tämän sillä tavalla pituussuunnassa tähän keskelle. Ei ole ihan niin hirveän tarkkaa, mutta se helpottaa sitten myöhempiä vaiheita. Ja piirretään tuolta ihan tussilla ääriviivat. Noin.
Ja sen jälkeen piirretään tänne sitten suoralla kulmalla noussiin viiva, teiliin viiva sillä tavalla, että saadaan ne sitten myöhemmin siirrettyä nousta tänne sivuille molemmille puolille. Ja sitten tuo leveämmän kohdan merkki tähän 300 milliä tältä noussista taaksepäin. Kun on saatu tämä muoto piirrettyä tähän levylle, niin tänne kannattaa kirjoittaa nyt, että nose ja tail, ja se kannattaa kirjoittaa myös tänne levyn päätyyn ja kummallekin sivulle, jotta koko ajan tiedetään, että kuinka päin tämä levy tässä oikein on. Seuraavaksi jatketaan sitten näitä ohjausviivoja tänne jokaisesta alas ja myös toiselle puolelle sekä päätyy. Viimeistään tässä vaiheessa pitää nyt päättää trukkien paikat. Se on tietysti aika helppoa, kun on nyt valmis mallinne. Niitä voi siinä vähän mallailla, että miltä se näyttäisi. Ja päättää sitten sen etenkin takatrukin paikan, koska se takatrukin levy määrittelee nyt sen, mistä kohtaa tuo teille voi lähteä nousemaan sitten tuonne ylöspäin. Ja meidän tapauksessa täältä trukin levyyn takareunasta tänne päätyyn on 120 mm. Ja nyt kun tiedetään sen takatrukin paikka, eli 120 mm sieltä takaa, niin piirretään sille samalla tavalla kuin tänne teiliin noussi ja tuohon laudan leveämmälle kohdalle sopiva viiva, eli 120 mm tuolla, ja siihen sitten vielä suoralla kulmalla. Noin. Ja tämä viiva jatketaan nyt sitten samalla tavalla tänne molemmille puolille tätä levyä. Apuviivojen piirtämisen jälkeen piirretään sitten laudan sivuprofiili tänne molemmille puolille levyä. Me on nyt piirretty tähän valmiiksi tämmönen pieni apupiirros. Siellä näkyy, että tuo tail nousee 15 milliä ja sitten laudan leveämmältä kohdalta se on 10 milliä sitten tuo lauta irti tuosta peruslinjasta. Ja nollakohdat löytyy 120 milliä teilistä ja sitten tasan noseen kohdalla sitten tuo toinen nollakohta. Niiden välillä pitäisi saada sitten piirrettyä kaaren. Katsotaan sitä seuraavaksi. Teiliin tosiaan se oli se 15 milliä. Pidetään sinne pieni merkki. Ja tuohon keskelle, siinä se oli sen 10 milliä, piirretään siihen myös pieni merkki. Karvien viivojen piirtämisessä voi käyttää taas apuna joustavaa rimaa ja kaveria. Eli teilistä piirretään ihan tuolta levyn lopulta saakka tuonne trukkien takapisteelle, mikä on siis se nolla kohta. Noin, ja sen jälkeen sitten loput kaaret. Sen jälkeen kun on saatu tänne nämä kaaret piirrettyä koko matkalle, kannattaa sinne merkitä sitten punaisella ne poistettavat kohdat. Ja tämmönen samanlainen kaarihan pitää tietenkin piirretä sitten myös tänne levyn toiselle reunalle, jotta sitten tiedetään kummaltakin puolta, että kuinka syvälle pitää ottaa pois tästä muotista materiaalia. Nyt on saatu kaikki viivat piirrettyä ja seuraavaksi voidaan sitten siirtyä muotoilemaan. Muotoilua varten tarvitaan alkuun käsisaha ja sen jälkeen sitten hieman paperia, raspia ja muuta sitten tuohon hienompaan muotoon. Ihan ensimmäisenä tehdään apusahauksia. Sahataan tästä kaikkein syvimmältä kohtaa, leveämmältä kohdalta se 10 milliä alaspäin ja samalla tavalla teilissä sahataan sieltä se 15 milliä alaspäin. Kahden sahauksen jälkeen sahataan sitten vielä apusahauksia tähän noin 20 millin välein aina tuonne viivaan saakka. Niiden avulla saadaan sitten loppujen lopuksi tämä pinta tehtyä hyväksi.
ja muistakaa siilota. Sen jälkeen kun on saatu nämä papusahaukset tänne sahattua, niin on haastavin vaihe, eli pitäisi sahata viistosti tästä nyt sitten tätä viivaa pitkin, mutta ei kuitenkaan mennä missään vaiheessa sinne viivan alle. Sen jälkeen kun on saatu nämä karkeat muodot sahattua, siirrytään sitten tähän vähän tasoitusvaiheeseen. Sitä varten tosiaan raspi, hieman papereita ja hiontaglosseja on hyvä varata reilusti. Aloitetaan tuosta teilin muotoilusta, käytetään siihen raspia. Tuo raspilla karkean muotoilun jälkeen siirrytään vähän hienompaan hiemapaperiin. Tässä on nyt tehty tämmöstä ohuesta vaneerista, parista puupalikasta ja muutamasta ruuvista tämmönen hiematuki, jossa tämä hiemapaperi pääsee joustamaan alaspäin. Tällä pääsee aika kivasti hiomaan tämmösiä pikkusen pyöreitä muotoja. Ja tällä tehdään nyt sitten viimeistely tänne teiliin. Kun on saatu tuo teili tuolta muotoiltua, tehdään sama tälle laudan keskikohdalle. Periaatteessa muottelisin nyt käyttövalmis, jos lautaan ei halua konkeimia. Mutta meille meidän lautaan konkeim kuitenkin tulee, joten tehdään se seuraavaksi. Konkeimilla tarkoittaa siis tätä laudan keskellä olevaa koveraa muotoa. Tuolla muodolla on käytännössä se tehtävä, että se jäykistää lautaa ja helpottaa laudan ohjaamista. Ja koska muottipinta on nyt meillä niin päin, että tuo grippipuoli on alaspäin, niin silloin tietenkin meidän pitää sitten viistota tuonne alaspäin noita muotin reunoja vielä lisää. Me halutaan tuo konkeivi nyt alkamaan sillä tavalla, että se alkaa täältä etutrukin akselin kohdalta, eli suurin piirtein tuosta, ja jatkuvaan sitten tänne taakse tähän takatrukin kiinnityslevyyn etupintaan, eli noin tuohon. Sen jälkeen piirretään sitten suorakulman avulla taas jälleen kerran apuviiva molempiin päihin. Ja tuo konkeivin alkamiskohta, me halutaan sillä tavalla, että tähän jää tämän trukin aluslevyn verran flättiä. Eli jätetään siihen nyt tässä tapauksessa tuommoinen 30 milliä, mikä on tämän teräsviivaimen leveys, niin piirretään molemmin puolin tätä keskiviivaa vielä siihen apuviivat. Noin, elikkä
nämä alueet tässä viistotaan tasaisesti tänne alaspäin ja tehdään siihen pieni pyöristys. Sen jälkeen meidän pitää tietysti vielä täällä piirtää, että kuinka syvää tai korkeaa siitä konkeivista sitten tulee. Piirretään tänne sitten tuo kaikkein syvimmän kohdan merkki. Ollaan päätetty nyt, että se konkeivin syvyys on 10 milliä tuosta pinnasta. Piirretään se tuosta siihen merkki. Ja nythän täällä on myös tämä, mihinkä tämä konkeivi loppuu. Seuraavaksi piirretään tähän sitten samalla tavalla kaari, kun tuossa aikaisemmin piirrettiin tämä keskimmäinen kaari, niin näiden merkkien mukaisesti. Uuden kaarien jälkeen täällä, niin tämä hiontahan ei nyt mene tänne ihan perille saakka, vaan se jää pikkusen tällä tavalla pyöreäksi. Ja tietenkin tuonne laudan ulkopuolelle, samaa täällä teilissä. Ja tämä osa nyt siis hiotaan tästä pois ja samalla tavalla tältä toiselta puolta. Haastavinta tässä nyt on se, että nämä ei ole ihan täysin tarkkoja, nämä viivat täällä, joten nyt pitää ihan silmämääräisesti katsoa, että siitä kaaresta tulee mahdollisimman samanlainen kummallekin puolelle. Noin, pohti alkaa nyt olla aika lailla valmis ja seuraavaksi tähän päästään sitten laminoimaan noita viiluja alipaineen kanssa.